mikäli oikein ymmärsin, niin tähän biisin syntyyn oli aikamoisiakin paineita. Tämä. Joo. Edelliset sinkut olivat, niistä olikin yhtäkkiä tullut sellaisia kaiken kansan hittejä, niin nyt oli paineita. No kyllä se aina vähän haastaa ja sitten toisaalta... Viittaan tähän siis Valot pimeyksien reunoilla. Eikä siinä, mutta siinä on myös tämmöisiä niin kuin elämänhallinnallisia haasteita, että kun me ollaan itse asiassa kaikki sillä mukavasti samassa tilassa, että se on pikkusen tuo perhekoko vähän kaikilla päässyt kasvamaan ja sehän on niin kuin melko suuri muutos, varsinkin näin tällä vanhalla jällä, kun kerinyt tottumaan jo tietynlaiseen ja nyt sitten menee aina paletti uusiksi, niin tokihan se nyt tuollaiseen luovaan prosessiin vaikuttaa aika paljonkin. Ja se sellainen normaali meininki, että aamulla heräilee ja juo vähän kaffetta ja rupeaa siitä raapimaan, niin se ei enää päde, vaan siinä on nyt vähän toiset lainalaisuudet. Että aivan ensimmäiseksi katsotaan, että onko vaippa vielä päällä ja sitten siitä eteenpäin ja sitten tarhareissut ja muut siihen. Ja sitten voi ruveta miettimään, että kerkeisikö tässä vähän raapin punkkiin. Niin se on niin kuin, se on vähän haasteellisempaa ollut toi maailma, mutta sitten kun se portti viimein siitä aukesi, niin kyllä toi tuntui helvetin hienolta tehdä toi kappale. Ja mun tarvii sanoa jätkät, että mulla on pari kelporallia tossa nyt jo varalla. Sitten kun teillä on aikaa, niin lähdetään vähän suunnittelemaan. Kyllä meillä on aikaa. Treenaamaan. Onko se todella silleen, että jos sä ennen teit biisin silleen tikarista sydämessä, niin nykyään tehdään Legon päälle asti. Nimenomaan se on juuri näin. Duplokantapäässä on helvetin. Kyllä sekin sattuu. Se muuten sattuu. Niin se sattuu. Niin, se kukaan ihminen ei voi tietää, jos ei ole kokenut sitä, että miten paljon se itse asiassa juilasee. Ja täällä on nyt ilmeisesti 5/5, jotka on päässyt kokemaan tämä no niin, ihana. No mutta tiedätte no niin. Sitten, mistä laulut kyllä, kertovat. Asenne on rock. Radio Rock.